Nokia on tunnettu pitkään yhtiönä, joka yhdistää ihmisiä, Connecting People. Tänä päivänä yhdistämme ihmisiä ja asioita ja tulemme teknologioita, jotka yhdistävät koko maailman. Me uskomme vuorovaikutukseen ja siihen, että kun ihmiset saadaan yhteyteen toistensa kanssa, luottamus lisääntyy ja konfliktit vähenevät. Sen takia me haluamme olla tukemassa CMI:n työtä ja onnitella lämpimästi Marttia. Mutta ei kerrota hänelle ihan vielä.